kyllä kai sä nyt jonkun oikeinkin ammatin hommaa tai että mitä sä teet oikeaksi työksi tai sillä lailla, jos kuulee, että mä oon taikuri. Tuo taikuriuran tavoittelu on niin epärealistisen kuulonen niin monelle, että niitä on ollut sukulaiset ja niitä on ollut opettajat ja niitä on ollut ystävät ja tällainen, että vähän joka puolelta on tullut semmoisia epäilyjä, että ei kai tuo nyt oikeasti meinaa yrittää taikuriksi hankkiutua sillä lailla, että ei tee mitään lainausmerkeissä oikeita työtä. Niin sehän olisi tosi ikävä, jos tilanne olisi se, että on unelma, mutta sitten sen joutuu muiden takia heittämään romukoppaa. Mun ensimmäinen muisto taikuuteen liittyen on se, kun mä olin varmaan joku 4-vuotias ja mun isosisko sai semmoisen taikurisetin joululahjaksi ja sitten mä itse jotenkin kiinnostuin niistä taikatempuista paljon enemmän, mitä se mun sisko. Ja heti sen jälkeen sitten aloin myös katsomaan muiden taikureiden esityksiä, mitä vaan lähialueella oli sitten tarjolla. Eliaksen luonteenpiirteisiin silloin ihan pienestä asti kuuluu semmoinen intensiivinen keskittyminen ja tarkkaileminen ja seuraaminen ympäröivää maailmaa kohtaan, mutta myös sitten siinä perhepiirissä. Eliaksella oli näitä videoita, näitä taikuriharrastajia ja esiintyjiä ja ammattilaisia. Ja kun sitten niitä videoita pyöriteltiin, tai siinä saattoi olla muutkin lapset mukana, mutta Elias jäi sitten katsomaan niitä aina uudelleen ja uudelleen. Ja ne pyöri monia kertoja, jopa 10 kertoja, jopa toistakymmentäkin kertaa saattoi pyöriä se sama video. Ja ihan varmasti kellään muulla ei ollut niin paljon kärsivällisyyttä katsoa sitä. Kiinnostus asioita kohtaan, oikeastaan mitä tahansa asioita kohtaan, niin on ollut mulla aina. Ja sitten taikuus on siihen mitä parhain kohde sillä lailla, että siinä on paljon kiinnostavia juttuja sitten. Mä olin ehkä 7-vuotias ja mun naapurissa silloin asui myöskin taikuesta kiinnostunut kaveri, Keräsen Toni. Ja sitten me oltiin itse värkätty jotakin taipuvia lusikoita ja itsestään syttyviä hehkulampuja ja tämmöisiä tosi kytyisiä väsäyksiä. Ja sitten meidän äiti oli huomannut lehdestä ilmoituksen, että läheisessä kauppakeskuksessa esiintyy tämmöinen taikuri kuin Joni Pakanen. Ja sitten kun mä siinä vaiheessa tiesin David Copperfieldin ja Chris Angelin, niin mä luulin, että mä tiedän kaikki maailman taikurit. Niin kun mä en ollut kuullut Jonista, niin sitten mä ajattelin, että okei, että se on varmaan joku tämmöinen samanlainen harrastaja kuin mäkin on. Että mäpä menen sinne kauppakeskukseen ja laitan taskut täyteen näitä omia tavaroita ja näytän sitten sille Jonille niitä temppuja. Ja sitten kun mä menin sinne ja katsoin sen esityksen, mä huomasin, että se on ihan huippuammattilainen sillä lailla, että en mennytkään juttelemaan, vaan pidin taskussa ne omat välineet ja myöhemmin sitten siitä meni ehkä 2 vuotta eteenpäin, niin mä sitten tutustuin Joniin uudestaan sillä vähän paremmin. Elias kysyi multa yhtenä päivänä, että äiti, miten taikureita tai missä niitä voi kouluttaa tai missä ne käy koulua. Ja mä vastasin silloin, että taikureita ei varmaan voi kouluttaa missään tai Suomessa ei ole sellaista koulua, missä taikuriksi oppii. Meidän äiti bongasi jostain lehdestä semmoisen ilmoituksen, jossa mainostettiin taikurikurssia. Sitten mä ilmoittautuin sille kurssille ja siellä oli just opettajana muun muassa Joni ja sitten Urho. Olin siinä niiden kurssilla ja siinä samalla mä näin, että tää on ammatti joillekin ja varmaan siinä vaiheessa se myöskin itselle kirkastui, että mä haluaisin olla ammattilainen, niin aloin itsekin haaveilla siitä, että olisipa mahtavaa, jos olisi mullekin joku päivä semmoinen ihan oikea työ. Taikakurssilla, joka on taikakurssi, Sirkukselle pidetty taikakurssi, siellä on tavannut Eliaksen ensimmäisen kerran ja noita taikamiitteensä. Elias oli silloin vielä ihan pikkuinen pojan naskali. Intua oli hirviästi ja haluja oppia taikuutta. Jollakin tavalla meillä lähti kyllä melkein sitä alusta asti niin synkkää hyvin yhteen nuo asiat. Mä ajattelin, että mä teen tällä kertaa kolikkotemppuja. Ja koska yhdellä kolikolla ei paljonkaan
Tee. Aloitako alusta? Anna mennä vaan. Eliaksellä tällä hetkellä on se oma tyyli ja on uskallusta olla se omaperäinen henkilö. Se olemus on Eliaksella se pointti, millä se menee eteenpäin. Silloin kun mä olin sanotaan, että ainakin alle 8-vuotias, niin mä oon vaan luullut, että mä oon taikuri. Ja sitten kun joku muu epäilee, niin se ei ole paljon muuhun vaikuttanut, kun mä en ole edes tajunnut niin kuin sitä, että sillähän saattaa olla joku järki siinä niin kuin argumentin takana. Että mä oon vaan jahannut sitä omaa unelmaa ja tavallaan sitten kun mä oon siihen laittanut kaiken, niin se on myöskin niin kuin kantanut hedelmää. Silloin kun Elias oli lukiolainen, nuori kasvava ihminen, niin mä monesti ajattelin näin, että vau, tuo ihminen tekee oikeasti sitä, mitä se haluaa tehdä. Että kaikki se paneutuminen ja se kaikki harjoitteleminen ja se ilo ja myöskin ne pitkät matkat, ne toi aina 10-kertaisesti takaisin, jos ei niin kuin 1000-kertaisestikin takaisin. Kun olisi ollut vanhat kalenterit tallessa vielä, olisi voinut laskea, että paljonko on tullut tehtyä keikkoja, mutta varmasti yli 1000. Kyllä se on niinku työtä vaatinut, että kun muut viikonloppuisin saattoi olla juhlimassa jossain ja mä aina kieltäydyin tämmöisistä tapahtumista sen takia, että mä olin treenaamassa kotona tai sitten tekemässä keikkoja. No olin mä joskus mukana niinku jossain niinku juhlissa ja tälleen, mutta sielläkin mä olin yleensä silleen, että mä testailin taikatemppuja, että on siinä niinku saanut miettiä, että miten niin kuin oma ajan ja myöskin rahan käyttää. Että mä oon aika lailla kaiken niin kuin alkuvuosina sijoittanut niin kuin tähän juttuun. Eihän ne tietenkään ihmiset ole sitä pahalla sanonut aiemminkaan, että kyllä kai sun täytyy joku oikea ammatti hommata, vaan ne on ehkä joku semmonen epäilys ja huoli tai joku tämmönen ollut siellä taustalla, mutta kyllä se on ihan kiva nykyään nähdä niitä ja sillain niin kuin kun ne on sillain yllättyneitä ja monesti myös positiivisesti yllättyneitä, että oho, että en olisi uskonut, että tämä meneekin just näin. Että vähän myöskin itsekin näyttää sillain, että mähän sanoin, että näin se tulee menemään. En olisi koskaan uskonut, että Eliaksesta tulee lavoilla esiintyjä. Että se oli lähinnä se yllätys kyllä itselle, että olen ylpeä sitten siitäkin kuitenkin, että olin väärässä. Eliaksen taikuus on mennyt niinku syvällisemmäksi. Se ei ole semmoista hetken pikku näpertelyä, vaan se on sitä ajattelua syvällisemmästi niistä asioista. Eli mennään tuonne vähän niin kuin ihmisen pääkoppaan, mennään mietiskellään sitä hommaa siitä. Mä haluaisin löytää uusia väyliä niin kuin tehdä taikuutta sillä, että samalla kuin kirjakin saattaa olla vaikka pelottava tai jännittävä, mutta se on silti hyvä. Sillä, että lukija ajattelee, että vitsi, että oli hyvä kirja, niin sama taikuriesityksessä voi olla, että vau, en olisi ajatellut, että taikuriesitys voisi olla tämmöinen. Näinhän se täytyisi mennä se homma, että sinne tilataan Elias Qvist eikä taikuria. Oikeastaan se slogani, se Magic is finally cool, on just tuota, että se ei ole pakosti niin kuin frakkimies, jolla on silinterihattu ja kani sieltä ja pellennenä. Mä haluaisin, että se mun show olisi sellainen tunnistettava sillä lailla, että Eliaksen tyyli on tällainen ja Eliaksen taikuri show on tällainen. Musta se on jotenkin tutkimisen niin kuin arvosta ja sillä lailla, että mä oon vielä itsekin sen polun niin kuin alkupäässä siinä, että mitä kaikkea tällä pystyy tekemään, niin mä haluaisin myöskin tutkailla niitä muita niin kuin mahdollisuuksia. Mulla ei ole ollut ikinä mitään varasuunnitelmaa, että jos taikurijuttu ei onnistu, niin sitten mä teen tätä, vaan mä oon aina vaan ajatellut, että taikurijuttu on se mun juttu ja se tulee toimimaan. Ja toistaiseksi se on toiminut.